No niin, nyt lähdetään Murrokulmaan. Mä en itse asiassa tiedä, että mä en ole ikinä tätä tietä ajanut, niin ajattelin nyt sitten kuvata tänne, että mitä täältä tulee vastaan. Mihin tää tie tulee viemään? Se on vielä mulle täysin mysteeri, enkä ole spoilannut itteni millään Google Mapsilla tai muulla vastaavalla. Katsotaan nyt, mihin täältä lopulta pääsee. Tulee vähän tärisevää kuvaa, mutta ei anneta sitä nyt häiritä. No, saadaan vielä yksi vaihe isommat. Siis ei saada. Ihmeen aikahyppy me tehdään. Kova vastatuuli. En nyt viitti kuluttaa itteen loppuun tossa. Hirviä tulossa. Joo, vähän vaikuttaa, että ei tää tie ole ihan heti loppumassa.
Olisi pitänyt laittaa ilmaa renkaisiin vähän enemmän. En viittinyt sitä tehdä, kun en tiennyt, jos tää on hiekkatie. Siellä ei kannata ajaa ihan täysillä renkailla kuitenkaan. Tästä lähtee joku jotain hiekkateita. Mihinkään mä päädyn tällä tiellä? Auto. Toi auto tuli tossa vastaan, kun mä lähdin tänne. Vielä tallentaa, pitää välillä tsekata toi. Akkukin sanoo finittoon. Pitää tähän muuten tilata uusi akku. Tähän Samsungiin, mikä tekee tää 720p. Tää on just simppeli näille pyöräreissuille. Tuohon on joku oikein vanha talo, mutta... Tietenkin mä yritän tässä katsoa näitä kuvauskohteita, autiotaloja ja sellaisia. Tuo saattaa olla yksi semmonen, mutta se näyttää, että on. Pitää pistää merkille. Mä teen tuossa uukkarin tuolla noilla punaisilla rakennuksilla, se on joku sillan tyylinen kai. Ja siinä on uukkari. Mä lähdetään nyt ihan loppuvasti ajaa. Nyt
mietin vaan, että pääseeköhän tää oli jotain peltotietä pitkin tonne. Ja toiselle tielle, mutta niin. Kyllä tää on hienon näköistä. Tämmöistä maalaisseutu. Ilman kekka. Oikein mukava. Pitäisikö jatkaa tuonne mäen päälle vielä? Ei, mä teen uukkarin. Tässä on hyvä tila tie. Itse asiassa tästä jatkuu jaa, mutta se päättyy tuonne tuon taloille. Tossa olisi tommonen joku. Mutta ei käännytään tästä. Mä en ottanut mitään juotavia mukaan, mitään semmoista. En mä viitty pitkään reissua tästä. Tsekkasin tän tien ainakin tähän asti. Tuolla tuossa on myös tommonen vanha maatila ilmeisesti. Siitä on joku henkeä, koska tässä ei ole mitään. Tässä ei ole mitään noita postilaatikoita. Ja tällä puolella, että mä näen, jos tuot joku kurjastelija tulee. Ja se näkee mut. Noin 4 minuutin kuluttua tää loppuu tää tallennus, koska tää tekee 20 minuutin videota. Jaakkukin loppuu. Katso nyt miten pitkälle tällä päästään. Nyt
Nyt olisi kyllä se GoPro kun tuohon otsaan, niin se olisi kyllä hyvä. Näkisitte varmasti sen mitä minäkin. Tulee iljettävä mäki. Tai no en tiiä. Ei tuo nyt niin mahoton. Tämähän on oikein kiva. Tulee tommonen pieni nousu ja sit saa levät. Oikein 5x5. Tää tie tietenkin vois olla paremmassa kunnossa, mutta ei me välitä. Kyllä se yksi se maatila tuolla, mikä oli ihan harmahtunut ja silleen kiinnostaisi.
mutta ekalla kerralla ei vitti ihan yksin mennä kuitenkaan. Sieltä tulee joku ihana isä tähän haulikkoonsa kanssa, niin ampuu ekana sen mun kaveri. Mä kerkeen juosta karkuun. Kohta ollaan lähtöpisteessä. Aika olla vielä. Tuolla on toi isot. Tää on kiva, kun tässä ei paljon ole liikennettä tällä tiellä, niin on aika vapaasti ajaa. Mä lopetan tähän. Tästä aloitinkin. Yes. Kiitos ja näkemiin.